Margareta. Christopher. Leikitäänkö tänään lähiöperhettä? Voi Lasse, luulin jo, että tänään kysyisi. Christopher, voit hyppiä. Margareta, tänään täytyy suunnitella tarkkaan. Missä on vanhat perittelyhousuni? Ne taitavat olla vielä pyykkikyrin pohjalla. Lasse, minä aion laittaa tänään turkoosin lugdan tuulipuvun. Christopher, tässä sinulle tulitiku. Margareta, onhan sinulla varmasti ne automarketin tarjoukset mukana. No totta kai, Lasse. Mutta eihän me vielä voida sinne mennä. Kellohan on vasta 9. Ei kassoilla ole vielä jonoa. Isäni Lasse, mikä on puisto? Onko lähiössä sellainen? Christopher, puisto on lähiön sydän. Lauletaanko taas sitä Irving Goodmania? Muuta horsman, se rentun ruusu on. Tun ruusu on, sen poimin tuolta maantien ojasta. Sain muuta horsman, se rentun ruusu on. Kuin juoppolalli tuli pojasta. Tuli pojasta. Äitini Margareta, mikä on oja? Kyllä, Christopher. Lähiössä voi sytyttää roskalaatikon tuleen. Äitini Margareta, aikooko isäni Lasse tänään juopua? Kyllä, Christopher. Tänään saat juosta taas isäkarkku.